Moikka moi! Arki tässä lähestyy itse kelläkin, niin tällä kertaa on vuorossa kalenterointi. Tätä myös toivottiin, joten heti sitten tähän haasteeseen tartuin. Mies lähti tuosta hetki sitten loman jälkeiselle ensimmäiselle työpäivälle, niin mulla on tässä hyvin hetki aikaa. Katsotaan nyt moneltako lapset herää, että onko aikaa vai ei, mutta luulisin, että on ihan hyvin aikaa tämä video tehdä. Kamera jalka on vähän huono, niin tämä kuva on nyt melko läheltä, mutta no, näettepä nyt sitten oikein kunnolla. Mulla oli siis tänä vuonna tämä Burden Life Planner. Ja tässä mulla kulkee mukana tämä siskoltani joululahjaksi saama pieni kynäpenaali. Hän tekee näitä siis itse. Tai siis kaiken näköistä tekee itse. Hän on niin taitava käsistään. Myös sitten tällaisen. Mäpä näytän mitä mulla tähän. Kokee kaikki mun tärkeät nimet, mitä tarvin. Nää tuli tässä lahjan mukana. Kolme tällaista kynää. Mulla oli jo ennestään ollut tämmönen punainen. Nyt sain tosiaan toisen. Ja tykkäsin tästä jo ennen ja nyt tykkään myöskin. Nää on siis, mikäs tää nyt on, tää kärki tämmönen. Ei mustekynä, vaan tämmönen niinkö huopa. Vai mikä tää on? No, kuitenkin. Tykkään. Tulee semmonen mukava, tarpeeksi ohut jälki, kun kirjoittaa. Ja nyt tosiaan kolmessa värissä. En edes tiedä, mistä näitä saa. En ole niin tarkasti kauppojen kynähyllyjä viime aikoina katsonut, saisiko näitä ihan marketista, jostain peruskaupasta. Luulisin näin, mutta nämä on täällä. Sitten täällä on lyhytäytekynä, jossa on siis pyyhkäri mukana, sitten on lyijyä. Ja sitten on vielä tämmönen ohut kynä. Ja mikäköhän se tämä kynä sitten on. Tääkään ei oo semmonen kuulakärkikynä, vaan tämmönen. Tulee semmoista tosi ohutta jälkeen. Joo, semmoinen kynä kattaus on mulla aina mukana. On sitten joka tilanteeseen ja sopiva kynä. Mitä minä tässä kalenteroinnissa tai muussa tarvin mukana. Missä ollaan menossa ja jokos me ollaan yli puolen välillä vaihtu tai jotain alla. Mutta nyt me eletään tota viikkoa, siinä on jo asianmäärästä teille nähty. Mennään tänne seuraavalle viikolle. Täällä oli pari juttua, vanhoja merkintöjä, mitkä nyt yli. Tai siis laitoin piiloon, ei ole tänä ajankohtaisia. Ja täällä alkaa viikko 32. Nyt mä en ole taas suunnitellut tätä hommaa yhtään mitenkään. Mutta tässä kalenterissa on tosiaan
viikkokalenteri tällä puolen ja sitten tämmönen, että voi vähän suunnitella. Voi vähän suunnitella, että tää on että vaikka ruokia mitä syö. Ja mä en ole edelleenkään oikein keksinyt, miten mä tätä käytän, mutta tähän yleensä ruuat ja tuonne sitten jotain, mitä teen viikoittain ja jos on jotain tavoitteita, niin tähän ja sillain. Sitten on kyllä sujuvasti käyttänyt, täällä on että työ ja omat menot, niin sujuvasti käyttänyt näitä kyllä sekaisin, että no niin mun työt ja omat menot meneekin kyllä sujuvasti sekaisin muutenkin. Kun mietitään, että jos tämäkin on periaatteessa työtä, tämä blokkaaminen ja kaikki mahdolliset, mitä mä teen. Sitten mä näisin mun vanhan tarralaatikon. Mä siis elämäni aikana ehkä kerran tilannut Kiinasta. Mikäs se on se Kiinakauppa? En muista edes sitä. No, se tiedätte niitä halpoja juttuja Kiinasta. Niin yhden kerran pistin testasin sitä, mutta en lähtökohtaisesti tykkää siitä niistä kiinnitystä tilata. Niin tämä on sieltä kuitenkin. Se oli muuten aikana ennen niitä tullimuutoksiakin. En ole muuten sen jälkeen tilannut ulkomailta, kun ne muuttui ne tullisysteemit. Ja mä en edes tiedä, miten ne on siis muuttunut, kun en ole tilannut. Se on mä kyllä Tanskassa tilannut, mutta ei vissi... No, en puhu mitään, kun en taas tiedä asiasta. Mutta täällä siis oli ei pelkästään tämmösiä hyvää yötä tarvoja. Yks. Mitä? Laugh a lot, be happy today, be amazing today. Ja mitä tässä lukee? Jotain. Let's smile, you're fearless, love you always, let's stay home. Smiles always in fashion. Just do it later. Good night. Live life in full bloom. Happy Valentine's Day. Free to move. Just be you. You are worthy. Great things take time. You and me. Enjoy today, spread joy, I wish you happiness and... Joy? Tuolla se, että miten tuosta saa jeltsoi. Let's smile, thank you, be strong. Mondays make me sleepy. Semmonen setti, jätetäänpä se tuohon. Sitten on nämä samat, mitkä on ollut ennenkin, tarrasetit ja yksittäiset tarra-arkit. Niin katsotaan nyt, että mitäs niiden kanssa tehdään. Mä en taas tiedä, olisiko järkevämpi laittaa ensin tarroja vai kirjoittaa. Voi mennä. Suunnittelen näitä asioita. Tota me ei varmaan tarvita. Tässä on enää yksi tarjoilijan. Sen voisi tietenkin käyttää pois. Olisiko meidän teema tänään tämmönen? Tän värinen.
siitä lähtee. Mitä mä mietin? Niin, nää tarot on Leni Tokmannilta kerran. Tuliko ne se matkustustarve? Näitä me emme valitettavasti tänään tarvitse näitä matkustustarve. Onkos täällä tähän värisävyyn sopivia, kun värinä oli nyt tää? Oh no, voisi olla, mutta mä en halua käyttää oh nouta. Laitetaan toi pois. Täällä on vähän jotain kristallia ja kuujuttuja. No melkein vois keltainen mennä. Kirjaimia varmaan ei nyt tarvita. Tää ei nyt sovi meidän väritykseen. Eikä kyllä varmaan aika. Mut sitten me tarvitaan jotain, että me saadaan noitut pois. Katsotaanpa sitä. Tääkin oli joskus tuolla. Sinne ei ole tullut uusia, ne oli jotenkin kivoja ja superhaapojakin. Haapoja, ääni meinaa. Harmonisia, mitä ei yleensä kyllä osata olla. Tässä olisi tämmönen joulukalenterijuttu. Mä tuossa suunnittelin joulukalenterin. Tytär halusi semmoisen, että tehdään toi talon pohjapiirustus. Ja siihen sitten aina rasti, että mistä kalenteri yllätys löytyy. Niin vähän jo suunnittelin sitä pohjapiirusta. Tää sivu oli nyt sitten se, että nää ei oikein pysy. Pysyykö täältä reunaltakaan? Toi pysyy. Voisi laittaa jonkun sillain. Pitäisikö toi? Ei, toi on noin iso. Onkohan tässä nyt voi täällä vai olla? Voi voi, onpas taas vaikeaa. Otetaan tuolta. Tehdään
anna sen häiritä. Joo, mä pääsin nyt kuitenkin ainakin tässä välissä kirjoittelen. Käyn saattelemassa tyttären ekaluokalle ja poika menee sitten tonne kolmoselle, niin sillä vaihtuu nyt koulu tuohon ihan meidän lähelle, niin hän saa siitä käpsytellä tästä kotouta ja tyttären vien kouluun. Ja nyt kun eletään tätä edellistä viikkoa, niin mun pitäisikin olla muuten sinne kouluun yhteydessä ja sopia tutustumisaika sinne aappaan. Mutta sitä emme tähän kirjaan. Toisen mä noita kirjoin. No. Jep. Tällä viikolla ajateltiin, kuulkaa, että aloittaa uintiharrastus taas lasten kanssa tuolla uimahallissa. Sinne mennään keskiviikkona tällä viikolla. Mutta tämä ensi viikko, pitäisikö meillä käydä tiistaina uimassa? Niin, sitten saadaan saman peseydyttyä, niin on kiva mennä puhtaana aloittaa koulutaivalla. Eli laitetaanpas tänne. Mä en siis edes tiedä monelta, kun koulu, no siis varmaan alkaa 9:00 ainakin tytöllä. Mä en tiedä tosta pojasta, onkohan sieltä edes, totta sieltä on joskus joku info tullut, mutta minä olen taas ihan pihalla. Mutta luultavasti alkaa 9:00 koulu ja monelta, kun se loppuu, ei mitään hajua, mutta ehkä 1:00. Niin mä oon siinä, kuulkaatte, omaa aikaa. Ja mä voisin, täskähän kuule, repäästä ja käydä kuntosalilla. Täskä semmonen hurja juttu tehdä nytten siinä. Että kun vien lapsen sinne kouluun, niin menen siitä suoraan salille. Joo, sovitaanpas niin. Sali. Mä voisin kuvata jonkun videon, kun mulla on täällä hiljainen talo. Joo. Tuossa menee tunti ja tuossa menee toinen. Mä en nyt varmaan. Mä oon vielä 2 tuntia.
Mä nyt laitan noin. Mut varmaan käyn ehkä tuolla varastossa tekee koruja. Ja sit vois kirjoittaa blogi. No, katsotaan. Työ oli tosiaan tää alempi saraakin, niin anteeksi, pohdintataukoni, kun mietin elämääni. No, laitetaan tänne jotain koristeita. Kun ei muuta keksi. Oikein party time koulutietyöt alkaa arkea. No ei, musta on nyt tuntuu niksillä ihan kivalta, että työt alkaa. Kiva mennä töihin, vaikka on kyllä lomakin ollut ihan tosi kiva. Ei ole tehty mitään ja kuitenkin on tehty paljon kaikkea. Niin. Joo, en ole hirveästi koristellut nyt kalenteria. Tää on taas tämmöstä. Tämmöstä tota. Teemien rutiini. Sen tuossa ryppäämässä vettä ja tajusin, että kellohan tässä rientää. Joten laitetaanpäs vähän vauhtia tähän hommaan. Nyt. No niin, söpö tuolla tuo kettu. Ja tuolla hieno pölkkö. En minä saa niitä taas tähän. Voi vitsi, miksi mulla ei ole semmoista visuaalista silmää. Mä haluan tänne tän kahvin. Kesälomalla välillä juon enemmän kahvia, välillä vähemmän. Ja tota, välillä miettinyt, että pitäisikö vähentää. Mutta toisaalta sitten jos mä oon yksin, niin voi olla päiväkin, että mä en juo kahvia. Okei, mä harvemmin oon yksin, mutta mä keitä monesti itselle ollenkaan. Niin tota. Mutta sitten nyt lomaan aikana, jos on väsyttänyt, niin ei ole tarvinnut ottaa kahvia sen takia, vaan tota, on sitten nukkunut päiväunet. Ja sen mulla eniten harmittaa töihin menossa, että siellä ei oikein kehtaa nukkua päiväunia. Vaikka sanotaan, että päiväunet olisi ihmiselle, niin kuka nukkuu?
olenkohan minä. Siellä on oikein tämmöistä paikkaa, kun toimisto. Työssä. Noin, toi ei nyt sovittanut ollenkaan. Viimeisille hetkille. Enjoy. Näissä ei oo semmoista, että tän sais helposti alkua. No voi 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 voi. Et kyllä. Niin ei oo vaan unohtu täältä. Jos mä tossa käyn salilla ja tossa on uinti, niin tässä on. Tätä on nyt ihan treeni. Tää miettii, että mikä. Mutta tosta. Ja olisiko se sitten lauma. Niin. Silloin ainakin voisi tehdä jotain ruokaa. Lapset toki olisi jo koulussa siinä, mutta sitten et saisi itselle töihin. Olisiko se kuulkaa, että ihan semmoinen kuin lasagne. Mä oon laiska tekee ruokaa ja mieluummin teen paljon kerrallaan. Teistä varmaan ihan riitä kolmelle päivää, vaikka lapset nyt alkaakin tosiaan koulussa syödä. Sitten mä mietin taas mun ihoa, kun se on ollut välillä tosi huono. Ja nyt se on ollut vähän parempi. Ja en oo syönyt perunaa, että onko se oikeasti siitä perunasta. Se olisi kyllä kurjaa, koska meillä on mun vanhemmilla on perunapelto siellä kotona, niin saa niitä perunoita sieltä. No, mä oon miettinyt sitä ennenkin ja joo, en tiedä. Niin nyt mä en tiedä, että kehtaanko mä laittaa tähän mitään perunaruokaa. No, se pitää. Laitetaan tähän, että jos tuohon menee jauhelihaan, niin tähän voisi olla keitto, mutta mä en tiedä mikä keitto. Nyt mä laitan tähän paita keitto, koska mulla on tää aika täällä viereen. Mä ollaan lähdössä mummolaan, niin meidän on aikataulu. Meidän pitää olla siellä ennen 10. Sinne menee 30 minuuttia ajaessa. Niin. En nyt tuohon sitten muuta. Tuolla on tosiaan jotain, niin sinne menee nyt sitten tarra. Oliko meillä täällä jotain? No ei ole liian isoa. En mä tuommoista. Laittaisin sinne tuohon.
break. Nice, relaxing. Okei, okay. Et sinä oikein rise, mutta se taisikin olla nice. Noin, on sotkut peitelty. Sitten ei, täällä on palkkapäivä. Uhuu. Laitetaan tässä treeni. Ma. Laitetaan se uintikin. Ei se loppi. No. No, tuossa voi käydä kävelyllä. Sitten viikon tavoitteet. Täällä on enemmänkin tämmösiä niinkö. Meillä ei nyt ollut mitään. Ei ole laskujen maksuja, ehkä kaupasta käyntiä, eikä synttäreitä. Mies taas valitteli töihin menosta, että innoittava mennä. Niin, minä, että no niin, mitäs teet ensin tässä nyt tulevan vuoden aikana, että sun ei tarvitse joko mennä töihin tai sitten, että olisi semmoinen työ, mihin tykkää palata. Että ihmiset tykkää valittaa, mutta ne ei tee asioille mitään. Valittavat. Niin, minusta se on typerää. Joo, niin, sekin valittanut. Eipä sillä. Eipä sillä, mutta silti. Pidän välillä itse ainakin typerää. Niin kuin varmaan me kaikki. Jos itseään pitää ja toisiaankin välillä. Mutta sehän on inhimillistä. Olla välillä vähän typerä. Oi, täällä on joulukuusi. Niin, että sellainen pikkuinen joulukuusi. Oi, oi. Eilen pitkästä aikaa Heseessä ja katsoin.
juttelin siinä niitä muita ihmisiä, niin kaikki oli ihan myrtsinämät. Mikä näitä ihmisiä vaivaa? Istuvat hiljaa ja ottavat puhelinta myrtsiin. Niin minä siellä sitten yritin hymyillä kaikille kaunisti. No joo, hei, tää nyt saa olla tällä hetkellä tässä, koska kello tosiaan tikittää. Sellainen on minun ensi viikkoni. Viikko kohti arkea ja syksyä. Tää on kyllä ollut hauska. Kesäloma, kun on saanut viettää vähän niin kuin syksyä tässä, koska on niin kylmät ilmat, niin on kyllä saanut olla paksut vaatteet ja sitten satanut paljon vettäkin, niin mulla oli ainakin eilen ihan syksynä fiilis, kun kävin tuolla metsäkävelyllä. Olikin muuten hirveä virellä. Mä mietin, että olen jo tässä, että mistä minun nyt rangaista. Hauska, kun mä lähdin, että nyt mä oon haluttava metsään mennä. Ja kysyin mieheltä, ketä lähtikö mukaan. Ja sitten no ihme, että sataa vettä ja satunnossa mettää, että en mä nyt. Mä lähdin ja mulla oli kumppareissa reikä, mikä on edelleenkin. Niin heti tossa, kun sinne meni tuollainen polku, niin ihan litimärkä. Mä olin semmoiset kesän housut. Tai semmoiset ulkohousut, mutta mä ajattelin, että olisi vähän pitänyt vettä, mutta ei yhtään. Sitten mä kiertelin siellä niitä polkuja, niin sanottuja polkuja. Ne oli aivan veessä kaikki. Sitten mä joutuin hyppimään siellä mättäältä mättäälle. Ja mä kävin semmoisella purolla tai joella. Ja sitten, että no enpä mene tuota samaa reittiä takaisin, se oli vähän huono. Niin sitten kun menin sitä toista kautta, niin se oli vielä huonompi, se maa oikein lainehti vettä. Ja sitten siinä oli se rytteikkö, siis mäntytaimikko, mutta se oli, sitä ei ole hoidettu, niin se oli ihan täynnä kaikkea pikkukasveja ja puita ja kaikkea, että siitä niin kuin siis ei oikeastaan melkein päässyt läpi. Ja sitten jos pääsi vähän matkaa läpi, niin sitä oli niin märkä. Mä joku tuen kiertää vaikka mistä mä siellä yksikseen metässä naureskelin, että ei tästä tule mitään. Sitten mä pääsin yhden suon laitaan ja mulla oikeasti kävi siinä ajatus, että onkohan mun kohtalo tulla suon tai niin kuin upota suon tänä päivänä. Mutta kyllä mä nyt sitten hyppelin sieltä mättäältä mättäälle lopulta. Pääsin suon sen laitaan ja polkua pitkin kotiin ja kumpparit oli aivan litimerät sieltä, siis kun kaatoi sen kumisauppaan näin, niin sieltä tippui vettä ja no, oli hauskaa siellä sitten miettiä, että mitenköhän täältä pääsee kotiin. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Olen kotona ja sain vaihtaa kuivat vaatteet. Mutta sitten oli oikein syksyinen fiilis. Metsätulvi. Hyvä. Sellainen tuli mun ensi viikosta. Videosta tuli aika pitkä, mutta toivottavasti nyt oot sitten vaikka nukahtanut. Oikein ihanaa jatkaa. Pidä itsestäsi huoli. Nähdään taas ensi kerralla. Moikka!